just otettu kengät jalasta, niin pientä tuommoista ylikuumenemista on noissa varpahissa. Kävelen näköiset jalkat pojat. Sikapaska telttapaikka kaikessa. Ei se mitään. Erämaassa pystyy liikkumaan lähes minkälaisilla kengillä tahansa, mutta mielestäni kenkävalinta kannattaa tehdä reissun luonteen mukaan. Koska on erilaisia reissuja ja erilaisia liikkuja, niin vain yhtä oikeaa kenkävalintaa ei luonnollisesti ole olemassa. Riippumatta siitä, vaeltaako, kalastaako vai retkeileekö, niin kengän pitäisi olla sellainen, että se sopii hyvin omaan jalkaan. Hyvillä ja mukavilla, omaan jalkaan sopivilla kengillä on mukava kävellä ja myöskin turvallinen kävellä. Jopa kaikkein vaativimmissakin maastossa. Vääränlaiset kengät voivat jossakin tapauksessa olla jopa vaarallisia. Vaelluskenkien pitäisi olla kooltaan sellaiset, että ne istuvat mahdollisimman hyvin omaan jalkaan. Kantamaan pitäisi pysyä paikallaan siten, että jalka ei pääse liikkumaan hirveän paljon siellä kengän sisällä ja rakkoja ei pääse syntymään. Varren ja nilkan jäykkyys pitäisi olla sellainen, että nilkan nyrjähdyksiä ei pääse syntymään, vaikka selässä olisi paljonkin painoa. Vaelluskenkiä saa erilaisilla jäykkyksillä. Vaelluskenkien jäykkyys ilmoitetaan kirjaimilla A-sta D-hen. A:n jäykkyyden kengät ovat kaikkein kevyempiä ja helpompaan maastoon tarkoitettuja, ja vastaavasti D-luokituksen kengät soveltuvat raskaaseen käyttöön ja vuoriston ja jäätiköille. Todennäköisesti useimmat erämaan kulkijat pärjäävät parhaiten kengillä, joiden luokitus on joko B tai C. B-jäykkyyden kenkä on hyvä valinta moneen käyttöön ja se soveltuu monenlaiseen maastoon. Mun itse eniten käyttämäni kenkä raskassa vaelluskäytössä on jäykkyydeltään B kautta C. Eli näiden kahden luokan väliltä, mitä aikaisemmin mainitsin. Jäykkyydeltään ne kengät on jo sellaiset, että niitä on epämukava käyttää arkikäytössä, mutta sitten kun menee painavan rinkan kanssa kivikossa, niin semmoisissa olosuhteissa ne taas loistavat ominaisuuksiltaan. Kenkien jäykkyyttä kannattaa myös miettiä siltä kannalta, että missä niitä kenkiä haluaa muuten käyttää. Eli tuommoiset C- ja D-luokan kengät saattavat olla tai ovatkin liian jäykkiä omasta mielestäni kansallispuistossa liikuttaessa, tai sitten jos liikkuu marjametsällä tai sienimetsällä tai mitä ikinä sitten tekeekin vapaa-ajallaan. Mendelin sivulta löytyy lisää tietoa kenkien jäykkyyksistä, heidän näkemyksensä aiheesta. Tuolla alhaalla on linkki, jonka voi kurkata, jos aihe kiinnostaa. Vaelluskenkien lisäksi on olemassa myöskin metsästyskenkiä ja retkeilykenkiä. Myös näitä voi halutessaan käyttää myös erämaa käytössä, kun ottaa huomioon reissun luonteen ja kenkien käyttötarkoituksen. Etenkin tämmöinen metsästyskenkä näyttää hyvin paljon vaelluskengältä. Useimmiten metsästyskengät ei ole kuitenkaan yhtä paljon eristettyjä ja sitten nämä ei ole myöskään yhtä jäykkiä kuin vaelluskengät. Eli nämä ei anna ihan samanlaista tukea vaelluksen aikana kuin kunnollinen vaelluskenkä. Retkeilykengät ovat vielä pehmeämpiä kuin esimerkiksi tuo metsästyskenkä. Nämä on vielä rullaavampia ja vähemmän jäykkiä, mutta tämmöinen saattaa soveltua hyvin reissulle, jossa liikutaan koko ajan merkittyjä polkuja pitkin ja maastoja kaikkein haastavinta. Kenkiä saa sekä kalvollisena että kalvottomina. Kalvollinen kenkä saattaa olla parempi semmoiselle reissulle, jossa liikutaan paljon märässä maastossa, kevyessä suossa tai jossakin vastaavassa. Kengän vedenpitävyys antaa myös paljon joustoa kalastuksessa, kun hypitään kiviltä toiselle siellä rannalla ja niin poispäin. Kalvottoman kengän etu on siinä, että ne hengittävät kalvollista kenkää paremmin. Kalvottoman kengän voi myös käsitellä niin, että ne pitävät kohtuuhyvin vettä. Se kumman tyyppisen kengän valitsee on luonnollisesti oma henkilökohtainen valinta. Itse mä kalastan paljon ja liikun aika paljon märissä maastossa, niin siksi itselleni useimmiten paras valinta on kalvollinen kenkä. Kenkien tapauksessa kalvojen hyödyt ovat itselleni haittoja suuremmat.
Vaatteiden kohdalla on toisin, mutta siitä myöhemmin tässä videosarjassa lisää. Vaelluskenkiä saa myös monen korkuisena tai monenlaisilla varren pituuksilla. Esimerkiksi tällaisella pitkävartisena tai sitten lyhytvartisena tai sitten ettei ole vartta ollenkaan. Pitkävartisen kengän etu on siinä, että se mahdollistaa pienimuotoisen kahlailun. Samoin se antaa joustoa soiden ja muiden kosteikkojen ylittämiseen. Tämmöisen pitkävartisen kengän avulla vaelluksella pääsee nopeammin suoluiden yli kuin lyhytvartisella kengällä. Tämmöinen pitkä varsi myöskin suojaa hyvin risujen iskulta ja kaikilta kivien raapasulta, mitä väistämättä tulee, kun könyää siellä kivikoissa. Itse mä en oikeastaan keksi mitään syytä, miksi omille reissuille mun pitäisi valita kenkä, missä on lyhyt varsi. Tämän pitkävartisen kengän edut itselleni ovat niin isoja, että aina kun lähden erämaahan, niin mukaan lähtee pitkävartinen vaelluskenkä. Tämmöistä lyhytvartista kenkää kannattaa mun mielestä harkita ainoastaan silloin, jos kävelee koko ajan merkittyjä reittejä pitkin ja se maasto ei ole kauhean vaikeakulkuista. Myös kumisaappaat voivat soveltua erämaakäyttöön. Itse mä valitsisin kumisaappaat sellaiselle reissulle, jossa ei tarvitse kantaa kovin raskaita taakkoja. Esimerkiksi kumivenereissut ja backraft-reissut voisivat olla sellaisia reissuja, missä kumisaappaat ovat hyvä valinta. Kumisaappaiden huono puoli on niiden huono hengittävyys ja itselleni myöskin se, että niissä ei ole kauhean hyvä nilkkatuki. Eli ne on tämmöisiä lähes tuettomia lärpäkkeitä. On olemassa myöskin kumisaappaita, missä on jonkunnäköistä nilkkatukea, mutta mä en ole vielä elämässäni nähnyt sellaista kumisaappata, joka pystyisi kilpailemaan kunnollisen vaelluskengän kanssa. Sitten nykykumisaappaat on myöskin aika miten nyt sanoisi, huonolaatuisia, eli ne ei kestä kauhean paljon kivien ja risujen iskuja, eli ne saattaa hajota aika helposti. Kahluuhousuja ja kahluukenkiä voi myöskin käyttää erämaassa, jos haluaa. Ja itsekin mä oon muutaman kerran niitä raahannut mukanani, mutta olen tullut siihen lopputulokseen, että sen tyyppistä kalastusta, mitä mä harrastan, niin ne kahluuhousut ja kahluukengät on turhaa painoa siellä rinkassa. Mä oon käyttänyt kaikkein eniten kahluuhousuja reissulla, jolla liikutaan vesitse, eli kumiveneen ja backraftin kanssa. Venekäytössä kahluuhousut ei luonnostakaan ole pakolliset, mutta ne auttaa kuitenkin pikkasen rantautumisessa ja myöskin jossakin tapauksessa myöskin kun kalastelee rannalta. Kaikkein suurin hyöty itselleni ehkä kahluhousut on kuitenkin ollut niillä reissulla, joissa joutuu kahlailemaan jokia pitkin ja rahaamaan sitä kumivenettä jokea pitkin. Mulla on kroksit jalassa, niin kuin kunnon kesäkalastajan pitää ollakin. Pelastusliivit on sen takia, että mä saatu kameran tuohon. En ajatellut muuten kelluskella tuolla niillä, mutta... Erämaareissulle kannattaa valita mukaan myös kevyet leirikengät. Ne voi olla tällaiset kroksit tai sitten, jos vielä kevyemmällä haluaa päästä, niin tämmöiset sandaalit. Nämä ei paina juurikaan mitään. Jalat tykkää, kun niiden ei tarvitse koko ajan olla kireissä vaelluskengissä. Mä tykkään itse tämmöisistä krokseista sen takia, koska tässä on tää varvasosa suojattu. Eli jos tekee leiripaikan lähellä satunnaisia kalastuksia, niin varpaat ei mene heti rikki, jos ne sattuu osumaan johonkin kiveen. Kannattaa muistaa kuitenkin, että kroksessa ei ole minkäännäköistä nilkkatukea, eli nämä voi olla aika vaarallisesti liukkaat sillä kivillä. Eli kun menee kalastamaan sinne, niin kannattaa kuitenkin mieluummin käyttää siihen soveltuvia kenkiä. On ne sitten vaelluskengät tai kahluuvehkeet tai mitä ikinä mukana kantaakin. Kenkiä ostessa kannattaa olla tarkkana ja varata siihen tarpeeksi aikaa. Ihmisen jalat ovat useimmiten isommillaan iltapäivällä ja se onkin hyvä aika käydä testaamassa kenkiä. Kannattaa myös harkita painavan rinkan laittamista selkään samalla kun testaa kenkiä. Monesta kaupasta löytyy rinkkoja ja sinne sisään saa painoja, jotka voi sitten laittaa selkään
samalla kun kävelee siellä kaupassa niiden kenkien kanssa. Se vastaa sitä todellista käyttötarkoitusta ja se on sen takia hyödyllistä. Kannattaa myöskin muistaa käyttää tarpeeksi sukkia. Kenkien sopivuus tulee ilmi vain kunnollisen testauksen kautta. Kannattaa huomioida, että varpaille jää tarpeeksi tilaa liikkua ja myös se, että kantapää on tarpeeksi tukevasti paikallaan siellä kengän sisällä. Kengät kannattaa myös ajaa sisään ennen ensimmäistä reissua. Etenkin jäykissä vaelluskengissä menee hetki ennen kuin ne löytävät oman muotonsa. Vaeltajat, kalastajat ja retkeilijät hyötyvät erityyppisistä kengistä. Etenkin kalastaja, joka on koko ajan veden äärellä, hyötyy paljon kengistä, jotka on edes jollakin tavalla veden pitävät. Jokainen kalastaja on varmasti ollut tilanteessa, jossa hän hyppii rantakiviä pitkin mahdollisimman kauaksi rantaviivasta, jotta saa heittoihin vielä ne viimeiset metrit. Joka rannasta löytyy aina myös se kivi, millä olisi kiva päästä heittelemään, mutta se on sen verran kaukana rannasta, että kenkien varsi ei riitä sinne kahlaamiseen. Kalastaja haluaa todennäköisesti kenkissä jonkinnäköisen vedenpitävän kalvon. Vaeltajalle kenkien vedenpitävyys ei ole yhtä tärkeää, ja vaeltaja saattaa jopa tuntea olonsa mukavammaksi, jos kengissä ei ole kalvoa ja ne hengittävät paremmin. Kengät voivat myöskin olla rullaavammat, jolloin pitkien matkojen taittaminen on mukavampaa, kun se kenkä pikkasen joustaa siellä alla. Vaeltaja ei myöskään välttämättä tarvitse kenkänsä pitkää vartta. Retkeilijä, joka taas ei kanna selästään rinkkaa, saattaa pärjätä kaikkein parhaiten kumisaappailla. Kumisaappaat ovat erinomainen retkikenkä. Itse mä osin erämaareissulle karkeasti 4 erilaista kenkää. Toiset raskaat kalastusvaellukset teen yleensä pitkävarteisilla Gore-Tex-kengillä. Nämä ovat jäykkyydeltään sellaiset, että niissä nilkka ei pääse muljahtamaan. Puhtaasti vaellus- tai ehkäpä mieluummin kävelyreissulla käytän myös lyhytvartisia rullaavia vaellus- tai retkeilykenkiä. Venereissulla sosin kumisaappaita ja joskus käytän myös kahluukenkiä. Yleensä mukana on aina myöskin taukokenkinä Crocsit. Mutta siinä oli tarinaa kengistä. Seuraavalla kerralla mä puhun erämaakäyttöön soveltumisesta sadevaatteista. Kiitos paljon katsomisesta ja moikka!